Hei, minä olen Ursula. Me olemme nyt tehdasalueella, jossa tehdään rakentamiseen liittyviä tuotteita. Rengasrouheen tarjoamat edut on siinä, että me saadaan kierrätyspolttoaineita käyttöön. Ja sehän on siitä mainio tavara tämä rengasrouhe, että siinä on sekä energia eli polttoaineosio, mutta myös raaka-aine. Eli siinä olevat kaikki tuhkaa muodostavat epäorgaaniset jutut, niin ne meillä yhtyy siihen meidän välituotteeseen. Eli prosessista ei tule mitään tuhkia ulos. Kaikki hyöty käytetään. Kun tästä rengasrouheesta tehdään sopimus, siinä sovitaan myös minkälaista se rengasrouhe saa olla. Sen verran nyt näytän, että otan täältä kasasta tämmöisiä määritelmiä. Eli rengasrouheen mukana tulee tätä rautaa, mikä on sidosaineena siellä renkaan valmistuksessa. Jää renkaaseen sisälle, se me käytetään raaka-aineena. Mutta tässä on tämmöinen tyypillinen hyvä kappale, mikä täyttää sen meidän määritelmän. Mehän käytetään rengasrouhetta niin kauan, kuin sitä on saatavilla. Mitä vähemmän on prosessihäiriöitä, niin sitä varmemmin se on tanalla tehtyä. Tarvitaan sitä, että se on selkeä, hyvä leikkaus, eikä niin, että kappaleet jää toisistaan roikkumaan kiinni. Silloin se tukkii meillä sitten taas syöttöjärjestelmään. Tanalla tehty rengasrouhe loppukäyttäjän näkökulmasta on hyvin tehtyä rengasrouhetta, käyttövarmaa. Voin suositella